Moi kaikki! LPS Villivarsa täällä. Ja täällä tänään on LPS Ice Cream. ja Lähtee taas ääni. en tiedä. Vanttu Sihvonen. Me ollaan saatu 15 uutta petsiä, mutta tässä nyt tulee nyt kuitenkin. Paitsi että ekaksi tässä on tämmönen vaihtari. Minä vaihoin sen. Niin, Vanttu Sihvonen vaihtoi tän Emman kanssa. Emma sai semmosen niin kuin Little Spetchup Marsun. Ihan Little Spetchup Marsun. Saman muotoisen. Niin. Ja sit Vanttu sai tämmösen toisenlaisen. Vähän väärennöksen, mutta se on tosi sulokas. Miten niissä on väärennös? Sitten näitä petsiä. Se on väärennös, idiootti. Tämmönen sepäkissa. Se on minun. Nää on yhteisiä. Me sovittiin äsken. Niin siis tämmönen kissa. Tosi sulonen. Tuolla on tois kannattava LPS. Tää on tosi sulonen. Sitten seuraava. Itse asiassa me saatiin 2 tämmöstä, joten me voin näyttää nyt samaan aikaa. Tämmöset 2 papukaijaa. Toisen varmaan voisi muokata silleen, että tekisi tosta sinisestä punaisen. Ja joo, mutta tämmöset. Oho, sori. Tökkäsi silmään. Vitsi silmää. No, Sieltä tykkäsit nenää. Ai jää, sori siitä. Sitten on tämmönen sepäkoira. Mielenkin sillä. Hehe, Vantte. Sitten on tämmönen vähän rumeampi pupu, mutta on tää silti tosi söpö pupu. Ja sitten seuraava. Tämmönen iso apina. Iso apina. Sitten on, tää oli siinä yhdessä sarjassa. LPS. Niin, se LPS, mikä se oli? LPS vaarallinen. Aina johtaa. No, tää. Niko siitä. Sitten on Harry-niminen. Vitsi. Tuolla on toi LPS. Tämmönen. Se on oikeesti maailman kunkku. Just. Sitten on tämmönen naamio-pitsi. Tämmönen. Naamio-kissapetsi. Niin. Ja tuolla LPS ja hännässä ihme-reikä. Tää saattaa olla seisova. Ai kissa. Sitten on tämmönen vähän oudompi Pennyling. Mulla on tämmönen Pennyling. Mä voin näyttää mun Nimittäin tän vartalo hävis, niin mun piti ottaa mun pikkusiskon Pennylingin toi vartalo, koska mun pikkusisko oli varastanut Tässä tän. on tää oikee Pennyling, tai tää mun Pennyling. Niin, näillä on ihan samanlaiset nämä vartalot. Niin. Au. Mutta erilaiset päät, koska Niin, elävä. koska... Miksi? Ja nää se ei ole uusi petsi. Mun pikkusisko, niin se oli hävittänyt tän oikean vartalon. Okei. Lisää tulee tämmönen kirahvi. Tuolla on LPS, kannattava LPS. Tää on musta tosi hyvä. Kaikki kannattavia paitsi se yksi. Sitten tää on ehkä niinku kaikista oudoin petsi, mutta tää on silti aika hyvä. Mikä sen nimi on? Tuolla siinä Little Pet Shop -ohjelmassa. En mä muista yhtään. Mut se oli tosi arka. Eiku oliko? Ei kun se osasi tanssia sellainen. Eiku niin jo. Sitten on tämmönen, mikä tää nyt voisi olla? Chihuahua. Mikä tää on? Niin se on se. Chihuahua. Kuitenkin. Tämmönen tosi hyvä. Lana. Sillä yhdellä tyypillä on Chihuahua. En kerro kelle tyypillä. Se on yksi tyyppi. Ei, se kuoli. Eikä kuollut, se tyyppi kuoli. Niin se. Ei se. Chihuahua, koira kuoli. Nätti. Ei, minä nyt puhu siitä. Kuitenkin. Sitten on tämmönen leopardi. Tämmönen. Pystyssä. Joo. Tämmönen musta tosi söpö. Tuolla LPS. Ja sitten ehkä melkein kaikista ihanin. Minä Tämmönen valkkasin sen. ihana kissa. Tää on tosi sulonen. Ja näistä kulumaan. Niin, mutta tuolla on LPS. Nikita oli rakastunut tohon. Joo, oikeesti. Petsi silloin, kun minä sain sen. Niin, silloin kun LPS Ice Cream sai sen, niin minä olin ihan shokissa. Mutta minä meinasin hukkaa tuonne uusiin petseihin. Tykkää videosta. Kommentoi videon. Tätä meidän naamaa ei näkynyt. Ei näy. Sori. Älkää välittäkö. Niin, tykkää, kommentoi, tilaa, moikka.